Jarmo täällä. Tämä on Matkamestaruuteen osa 5. Tässä videossa, 8 divarissa, ensimmäistä kertaa, 3 ottelun koosteet. Ja tää 30K teambuildi, tiimi, päästetään valloille, voisin noin sanoa. No, kuitenkin pelataan sillä siis. Mutta sitten myös pikku yllätys, 2 pakettia tässä videossa. Täällä on mulla 2 tämmöistä kultaa, paras paketti parhaiden pelaajan löytämisen ykkösjoukkueen rakentamista varten. Nää on varmaan näitä ennakkotilauspaketteja, luulenpa näin. Ja nää voi myydä. Avataan pois. No niin. Oho. Joku 81 overall. Sopimukset voi myydä. Nää voi myydä. Nää on hyvä näissä paketeissa. Näin voi myydä, näissä saa aina joku tonni about ylikin per näistä yhdestä. No niin, vielä yksi tämmönen pikkunen paketti. Brooks likes tää, joo, tää on kyllä tuttua. Okei, kuitenkin Atkins on tosi nopea, mutta kuitenkin tässä näin, peleille. Kasitivari, mielenkiintoinen mesta. Jos voittaa kaikki pelit, niin täältä pääsee 5 pelillä pois, jota se meinaa sitä, että tappioiden varalta tässä pelissä ennemmin se enemmistö matseista, eli 3-2. Kentälliset on siis ne samat, mihin ne jätettiin tuossa 30 tonnin joukkuepäivityksessä. Ja näin ollen lähdettäköön matsiin. Saas nähdä, miten nämä pelaistot suoriutuu. Tuumpa 2-1. Ok. Tästä näin. Ai niin, mun pitää ne pelipaidat kattoo vielä. No, katon ne ajallaan. Se on aina jänskä, kun sitten pitkän tauon jälkeen, mulla on 2 viikkoa taukoa online-matseista, niin aina kun tulee uudella tauon jälkeen online, niin kauheen jänskä. Vaikka olisi niinku jossain kasitivarissa. Niin. Ja taas ollaan tää cheese. This is hard. Miten se taas pääsee niinku noitten bottien läpi? En voi käsittää. Se on vaan joku pulkkinen lehtere, kun Suomi tiimi. Siellä on oikeesti joku karalahti. Koittaa vaan jotain hullui veivee noin. Kyllä, siitä jäähyä tulee vaan nykyään. No niin, sieltä niin läpi. Hei, Kadro! Ai, siellä on noin! Ei pulloa nyt! Tulee se sieltä! Etukulma! Snipe! Vah! Näin. Tuo Batagreen, just se on Kadro, se on ylivoimainen tässä tiimissä. Kadro ottaa jäähyä! Okei. Okay. Jäähyt 2-0 sille. Katso taas. Filppula vastaan sen äijä. Oh! Oho! Semin! Eikö se oli Green? Mitä mä katsoin, että se oli Semin? Ehkä ne on sama, niin saman pituisiin. Niin. Mut siis kuitenkin. Tykki! Ensimmäinen semmonen, joka tulee suoraan aloituksesta. Eka reagee 2-1. Mä tein pari pikamaalia. Eiks ne ollu YVL molemmat? Juu. Joten ihan jees. Siinä on se pientä viemistä. Se on vähän semmonen... Kikkailija osaa kikata ehkä paremmin kuin minä. Taas noita ohjauksia. Mulla on vieläkin vaikeuksia aina päästä sieltä paineen alta pois. Siitä niin Cogliano läpi. Tommosesta paikasta. Ok. Eipäs mennykkö. Hei. Noi siis noi. Miten se kiekko pysyy, pitää pysyä hallussa. Juulaa. Mitä mun pitäisi tehdä tossa? Antaa se vaan mennä läpi. In Darling we trust. Tää on maaliton toinen. No joo. Tää nyt on vähän tämmöstä. Emrekkin tarvii kyllä semmoista restiä. Barkov. Se pitäisi olla huonompi. Niin se onkin. Oho. Ja siitä tolppa. Snipe. Snipe. Ei.
Helm on nopeampi kuin Kraanut, näkee oikein. Mut silti se teki. Mä vaan keskityn sen jahtaamiseen, kun se vaan pistää cheesea maali, ettei. Ok. Oho, maali. Hehehe, kun eipäs mulle tule niitä maaleja sitten. Siitä niin vilppula läpi, kun en mä vaan osaa. Sieltä niin, nyt on kyllä pakko tuu. Mikä? Mähän sä tehnyt mitään torjuntaa. Mitä sä sanoisit, että great save? Se vaan otti sen kiekon pois. Taas mulle yhden. Nyt. Näin! Snipe! Onko se taas niinku... Oikeesti? Taas? Semi. Nyt se oli semin. Kato, mä... I called it. Jo siinä, kun se ei tehnyt maalia. No niin. Ai, siellä on tyhjä maali. No eiks mä nyt saa sinne sisään? En saa ku tolppaa. Tää on kyllä, että entelee pahaa. No eipä sen teille. Löl. Okei, 4-2. Vika on tyhjä. On kyllä. Tämmötti peliä jatkuu kasidivarissa. Tässä on vielä paljon opittavaa. Tänne saas nähdä, miten siellä pystyy omalla kapasiteetilla sitten oppimaan. Kaankaan. Seuraavaan. Ihmetellään vastaan tuli ja tulee Iku. Kuopion MJ. Selvä. Ja on myös Vilppula. Kapteenina. Okei, liikkeellä. Hei. Hei. Noin! Siitä niin, 828 ajassa. Aika jees, pitäis laittaa vähän taktiikoita. Darren Helm. Oi voi. Lähetä se Grabner ilme. No niin, Cogliano, siitä niin, läpitte. Noin! G-snipe! Kaksi munaa. Etukulmasnaivit menee näköjään. No, tänään. Tässä kyseisessä videossa, sen eräässä osassa. Okei, se maali edessä just tommonen. Miten mä en osannut kääntyä Railylla sille, että mä olisin pystynyt peittää se. En tiedä. Ehkä se on se joku, mistä ne puhuu, se precision skating. Se pitää kai sitten niinku miettiä itse uudestaan. Että ei toimi samalla tavalla kuin aikaisemmin. Tai sit tää oli jo siinä 15, mutta mä en vieläkään tajunnut sitä. 2-1. No joo, siis... Tää on nyt semmoista, että ei tähän keksi oikein mitään uutta sanottavaa. Kylläpä tuli riskillä jollain vatasella sieltä, mutta melkein sain maalipaikan palkinnon. Oikeesti, tosta se ei vaan. Tää on vaan tämmöstä ihmettelemistä. Kalaa nyt. Pamauttaa. Nyt. Kuinka kauan monta kertaa sanoo tuo perfect tip by the stick? Okei. Ne kaksi ekaa peli on ollut ihan identtisiä tähän mennessä keskenään, kun 2-1 on aina sitten tulos ollut kahden erän jälkeen. Ja mulla on aina semmoista pientä viemistä, mutta kun en mä saa sisään. I can't tuck it. Vatanen taklaus highlightti. Tää oli Bernierille mikään. Kalaa. Nyt 4-3-8 jälleen. Pitäis nyt hoidella tää. Grabner aloituksessa. Bernieri. Juu, nyt tulee. Kun ei vaan voi mennä hienoja maaleja sisään. On se kumma. Pomppi. Tämmösiä pelejä täällä tänään. Vähämaalisia. Pitäis kyllä opetella pikkuhiljaa tekemään noita maalejakin tässä. Siis muuallakin kuin treeneissä. Treeneissä on kivaa. Viimeisen pelin tässä episodissa. Kahden pelin perusteella on kyllä tuntunut siltä, että nämä äijät on kyllä oikeasti niin näänge, kuin miltä ne
kuin mitä ne pitäisikin olla. Mä mietin, että noi nopeuserot on ne kyllä pakko olla aika pienet kuitenkin, mutta erot on pienet ja ne kuitenkin tuntuu jossain. Vastaan iskeytyy Tias 666. Tää joku Svedu, joo, Detroit ja Frölund, niin perus. Suoraan sisältä aloitetaan tällä kertaa. Onks tää kaikki kotipelejä? No huhuhu. Tää on skilliä. Tuli muuten mieleen tosta, että ihan varmasti noin kaksi edellistä, niin ei ne mitään kovia ollut. Kovia pelaajia ollut. Et nyt voi sitten olla toinen juttu. Täällä on kyllä jo pikkuhiljaa ihan All-Star-tiimi. Täällä on jotain 86 ja 87. Nyt kun tulee sitten eka maalia. Miten tosta pitäisi niinku vaihtaa asentoja tai jotain muuta vastaavaa tommosista paikoista? Toi tapahtuu niin usein, enkä mä tiedä miten tommosen pystyisi hyödyntää tommosen tilanteen. Oho, pomppii längesti se. Jaahas, ykköspakkipari oli vähän väsyyn. Vaikka niillä on 85 kunnat molemmilla. Vielä yksi, jeez, noin, 1,4 sekuntia loppua. Taas short side snipe. No, tässä pelissä jotain eroa edelliseen. Ei ole 2-1 sekaan jälkeen, on 1-1 vaan. Joten mihinköhän se sitten mahtaa johtaa? Tää ja vei ihan huolella. Tai siis, ei mitä se vei, se vaan tykitti joka paikasta. Mitä viemistä sekin? Oi, kuka se on? Vatanen, eikö se ole Vatanen tykitti sieltä, niin toisen snipe vähän kauempaa. Pikkasen kauempaa mieltä, mitä ei, miten se menee. Se vaan menee. Hei, oikeesti. No, ei se ole maali. Ei se voi olla maali. Huhhuh. Kerrankin oikeus voitti. Oho, kalaa. Tolppa tosta. Oko. Eikä menny, vaikka mä niin keskityin siihen. Palaa. Mutta sit kuitenkin, siis se syötti sen omaan päähän ja pötker vaan perhana kyttäs siellä. Okei, nyt se on toisen rälkeet 2-1. Hei, tässä on nyt tää vikareja, pakko hoitaa. Pakko hoitaa, että pääsis niinku ees jotenkin vapautuneemmin mieli siihen osaan kaksi tästä kasidivarista. Kato tässä toisessa erässä, niin mä otin sen laukaukset kiinni. Tää on kyllä hyvä, kun näitä onkaan jotenkin tehostettu näitä pokecheckkejä silleen, että kaikki nää spämmiät menee nyt boksiin. Kun mä en kaikki spämmin, niin sit mä pelaan nyt tosi puhasta peliä, en ota paljon jäähyä. Oi, ja taas on siellä tommonen etukulmasnaippi. Mikä tässä on? Kai tää on joku juju sitten. Okei. Okay. Ja sitten heti kalaa perään. Back and forehand, bum bum bum. Eikö se oo Semin taas? On se biisti. 4-1. Alex Semin. Kolmosketjusta tasakentäli siitä pääs niinku karuun. No niin, sinne se sitten pomppi. Ei nyt enää kyllä yhden maalin pelejä pystynyt pitää tässä, kun se nyt vaan meni sisään. Onko hope? Ei oo, etukulmas naippi, uskomatonta. 5-2. Että näin. 5-2. 3-0 tässä episodissa onneksi jotenkin. Eka oli tiukka, toinen oli vähän epätiukempi. Sitten tää vika ei ollut niinkään tiukka.
Pikkasen kesti taas tottua tähän online menoon, mutta siis hei, tää on joku kasidivari ja mä vaan kamppailen täällä. Kyllä tää on jo jotain. Tiellä ollaan, mutta kuitenkin. Vörpataa kaksi munaa sinne tehoille. Nonni, se oli siinä. Osa vitonen paketissa. Tämä 30 tonnin paras mahdollinen tiimi onnistui jokseenkin. Kyllä se mun mielestä oli niin sairaan nopeeta ja sitten tarpeeksi killejä. 1-1-1-1 rekordi. Jotenka siitä jatketaan seuraavaan episodiin. Näkemiin täältä.